Onko meillä Jussi kivaa? On. On kivaa. Tuolla. Tuo oli rikki. Siellä on, niin on rikki ja siellä on tuo yksi transistori hajonnut. Se viedään korjattavaksi. Joo. Sitten saadaan tuo toimimaan. Kaikki toimii. Noin. Nyt se on kolvattu. No niin. Ei lähde käyntiin Niin, että kyllä Vesalla on hyvä sisko, kun se meille tämmösen lahjotti. Niin. Vautsi! A few moments later. Okei. One eternity later. On maalattu kyleet ja ruosteet korjattu. Nyt tulee prima. Tulee hieno, hyvä, mahtava. Tuolla me lähdetään Jussin kanssa reissuun tuossa ensi viikolla. Jos vaan saadaan se katastettua. Onnellinen rodeo-mies. Suoritettu. 2 yritystä meni kauskalle.
me nukun näin, kun ollaan täällä niin alasti. Ai Jussi nukkuu vaatteet päälle. Nyt me ollaan täällä laittamassa piehkoon nukkumaan. Me viriteltiin tuonne pimennysverho tuohon ja tähän toisen pimennysverhon ja suljettiin tuosta verho ja nyt kun me täältä sammutetaan valot, niin täällä ei näe yhtään mitään. Mutta kun Jussi näkee sen animea täältä. Okei, tämmönen. Mikä meininki? Tällä kuuluu tommonen jatkuva naputus. Joo, sit nukuttu koko yönä vielä yhtään. Kympiltä laitettiin nukkumaan. Tuossa 4 tuntia makkoilta kuunnella tuolla nukutusta. Nyt me lähdetään savusukeltamaan tuonne sängyn alle ja etsimään sieltä nakuttava pumppu ja kääritään sen johonkin. Mihin tahansa vielä vähän vaimentaa sitä. No onko hyvää aamupalinaa? Kyllä. Kyllä kelpaa. Siinä oli löysä kivi. Mulla kunto loppuu, tää aika raskas ryömi. Älä tipu, Vesa! Ei Vesa! Ei! Noniin, tukkasko on hyvä. Mä ajattelin parempi kuin tämmönen. Kiitos. Avaan sen ihan just. Vasen 2, 3.
lauloi ikävästään itkien, oh oh, kun laulun katkas ääni sähköinen, oh oh, ja valon välähdyksen kirkkaan nähdä sain. Koko taivaan kodiksensa kai, tuo munkalainen kaukaa takalinnun radan sai. Yli taivaan tietoisuudetta, hän milloin vain näin lentää, valon nopeutta saa hän auttaa. Maailmaamme voisi, jos vain kypsä oisi, tuon ymmärtämään ihminen. Myöskin tiedät sen, oh oh, sen ettei ainut ole ihminen, oh oh, vaan koskaan puhu emme, kuin toisillemme tästä vain. Yliluonnollista tämä varmaan ois, oh oh, ja epätietoisuutta tuoda vois, oh oh, kun moni turhan tähden hermostuisi vain. Koko taivaan kodiksensa kai, tuo muukalainen kaukaa takalinnun radan sai. Yli taivaan tietoisuudetta, hän milloin vain näin lentää, valon nopeutta saa hän auttaa. Maailmaamme voisi, jos vain kypsä olisi. Oi. Vesan syntymäpäivänä lähdetään kohti Ruotsin maata. Kohti Ruotsin maata. Juhannusta. Midsommarfesti. Tanssimaan Juhannussalon ympärille. Onko hyviä salameja? Vai mitä nää oli? Nämä on tämmöisiä rasvapalleroita. Rasvapalleroita. Ja vähän suolaa. Tornionjoen yli. Me ollaan menossa tuonne noin. No on niinku kangastuksia. Onko se kylmää? Oli aika viileä. Täällä on vielä jäät, saatana. Hyvä, että käytiin tuolla uimassa aiemmin, kun täällä ei just päässyt. Mikä se Vesa sinua noin hymyilyttää? No, meikö sä Jussi tuonne mukaan? Ei tällä kertaa. Tälläkään kertaa. Tälläkään. Oliko hyvä, kun me herätettiin sinut? Oli mennyt hyvät laskut hukkaan. Pelastettiin sinut pahoilta teiltä. Niin.
Mennään tuonne ylämäkkeen paremmille teille. Mitä siellä on? Maissia. No niin. Nyt me lähdetään tuonne laskettelemaan. Tuolla lähtee hissit kohta pyörimään. Jussi oli niin sikiessä unissa, että saatiin repiä se sängystä lattialle ennen kuin se heräsi. Niin heräsi vasta sittenkin, se oli lattialla eikä siihen joutunut. Ei haittaa. Jätkällä on jotain reikiä kielessä. Mitä vitsiä? Sieltä tulee siis sylky. Mistä? Oi levetti, olihan se kyllä. Aukee, ovi aukee, sulle ja se on okei. Alright on meikäläisen, hotelli valmiina joo. Montako litraa vettä, lämmintä, montako pullo viini, miten monta tähteä. Sisään ole hyvä, mä vähän vettä lisään ja tässä pyyhe. Sulle on meikäläisen hotelli valmiina joo. Montako litraa vettä, lämmintä, montako pullo viini, miten monta pyyhettä. Hotellin lattialla märkänä, montako tyhjää yötä, miten monta tähteä tarvitaan hotellissa. Mulla on vain 3, mut haluan sua. Haaleeta vettä huono, laatuista rypälettä juodaan. Muovisista mukeista tässä hotellissa, right? Okei, siis jos sä tuut tai jos et on meikäläisen hotelli nyt valmiina, niin valmiina kun vain voi olla. Oh baby, jos sä tuut, niin sä tuut, mut jos sä et, niin sulkeutuu tää. Montako litraa vettä, lämmintä, montako pullo viini, miten monta yhdettä. Hotellin lattialla märkänä, montako tyhjää yötä, miten monta tähteä tarvitaan hotellissa. Mulla on vain 3, Oh yeah. haluan sua. Me ollaan nyt tässä aamupalat syöty, tehtiin pasta bolognese tuosta ja sitten syötiin vähän pullaa ja keksiä ja juotiin kokista ja On se, toisaalta näkee hyvin, että on se pikkusen naamapunainen. Oh helvetti. Mun oikein aika paha. Tuossa oli grilli, missä käytiin.